kanssa kyynärvarren. Jännealueen käsittely, lateraali- ja mediaaliepikonduli. Sitten käännetään pronaatioasentoon ja tehdään sama. Sitten me voidaan tässä keskiasennossa venyttää ekstensoreiden lihasrunkoa. Sitten me voidaan venyttää myös liikkeessä. Nyt on vastakkaiseen suuntaan. Tehdään toiselta puolelta. Sitten me voidaan mennä tuonne olkavarteen. Voidaan täältä myös työntää venytykseen. Tässä mulla on nivel, kyynärnivel tuettuna. Ja nyt mie työnnän tuonne sisälle. Tässä on sormien alla biceps ja kämmenen alla nyt on triikepsistä suurin osa. Samoin toisinpäin voidaan tehdä tämän. Eli nyt tässä on eniten biicepsiin. Myös äskeiseen ja tähän voidaan lisätä liikkeen kautta. Sitten me voidaan tehdä tämä vielä käsi flexioabduktio ulkokierrossa. Pieni traktio tuolta kyynärnivelen yläpuolelta. Ja lähdetään venyttää tässä. Ja samalla me tehdään myös tuota pektoraaliksen venytystä. Tämä pektoraalis venyy itse asiassa samalla.